Hei Pati Ralla, se olisi Tupekke jo taas ihan itse täällä ja missä mä nyt on. No mä oon täällä tallilla, niin tulin tänne tallille puuhailemaan ja mitä pitäisi tehdä. No ensimmäisenä mun pitäisi omia tuhojani niin sanotusti korjata. Ja mihin se liittyy? No, mä annan 6 pisteen vihjeen. Siinä on akku, steel, eli steelin akkusaha, ja mullahan on tuohon se lehtipuhalinkin olemassa. Niin pitäisi vähän ketjua terottaa ja ottaa tuosta puruhampaista pois. Mä voisin siitä näyttää teille, mitä mä meinaan, mutta sitä ennen mä kerron teille yhdestä asiasta. Mä oon jutellut Ponetin Aleksin kanssa, että meikäläisen katselijat saa niistä käytetyistä puhelimista, mitä ne korjaa ja myy niin -10 euroa tai tarvikkeista -10%. Koodilla Tupekeijo. Ja mä laitan tiedot tähän videokuvaukseen siinä ja linkki sinne ponet.fi vielä, niin se on tällä nyt voimassa siinä, että ei ajankaan ei ollut puhetta, mutta kyllähän nyt pitäisi siinä olla jonkun aikaa, että ei hätiä mitiä. Että jotain, että saa katsojakin vähän jotain, kun sieltähän mä oon kaikki mun luuri, niin kun mä rikon niitä vähän väliä, on näytöt rikki, kun tippuu sun muuta. Mutta mäpä näytän nyt, mihinkä mä oon menossa tähän homma. Eli kun tässä on moottorisahan nämä hampaat, voisi tarkentaa noin, niin tämähän on niinku leikkaava. Tässä on sitten puruhammas. Mä tätä lyhennän näitä samalla siinä nyt, kun mulla on pyöreä viila, millä mä vedän noin hampaat. Ja sitten on tämmönen kolmikulmanen, millä mä vedän nämä puruhampaat tuosta lyhyemmäksi. Ja tässä, missä se on helppo tehdä, mä näytän aina pyörittää sopivalle, sit lyödä jarru päälle, ja kun se on ruuvipenkissä, niin sit saa tässä ja se ei liiku, ja sit taas sopivasti noin. Ja sit kun vaan niin kääntää pöytää tai siirtyy itse toiselle puolelle, niin saa sitten paremmin siitä toimii. Ja joku ihmettelee, miksi tämä reikä on näin iso. No se on sen takia, kun se on ollut mulla pöytätelineessä tosta kiinni, että sit saa sahaa niin ylös-alas käyttää. Että jos yksin syötät noita puukarahkoita, klapeja, mitä nyt pilikokki, mutta pieniä, mitä saa yksin yhdellä kädellä vedettyä, niin niitä. Mut mä alan nyt tätä tekee ja moikkaus Nokkasorvi Immonen. Käykäs muuten kattoo Nokkasorvi Immosen kanavaa. Siellä on Someron kisasta, että Toyota kuluki hyvin, mutta just vähän ennen maaliviivaa, niin perähajos ja perämurika siellä tahauspyörästä on pikkurattaat sinne murikan väliin ja takapyörät jumiin ja siitä muutama piruetti, mutta kuitenkin, ja nyt olisi tulossa sitten siellä, niin eikö tuossa ollut ladan perä? Ei kun, tuossa oli hiasen perä. Ja yhdessä toisessa oli ladan perä. Mä oon kuonannut, kun siellä 5.3 ladan perävälitys. Ai että, olisi kiva. Se hitsasi jo eilen se hiasen perähomma siinä. Santaa, ei kun ladan perä, niin tuolla se Toyotalle antaa vähän ilmahoitoa, pientä talvihuoltoa, että saataisiin Toyotan tämän Avensiksen ajoon. Mutta mä alan tätä tekemään ja katsotaan muuttuuko se minkään näköiseksi, kun saa tehtyä. Niin. Eli mennäänpä siihen. Todi. Tässä Ali rupes tutkii tätä mun hallilämmitintä, kun se on kuollut. Ainakin sitä voisi vähän puhalella ja se muuta. Niin. Se niin kuin yrittää, mutta ei syty.
sytyttää laite, että joku siinä on vialla. Että onhan sillä paljon poltettu, että suunnitellut tommonen niitä Timkon, missä on toi termostaatti, niin voisi olla täällä ihan hyvä semmonen. Semmonen joo, niin Ali katso tota vaikka kumpikaan tosta sen viisaampia olla, että katsottiin tai ei katsottu, mutta joo. Mutta mä jätän Alin puuhaa sitä. Meikäläinen on nyt tässä tää sahan kimpussa ollut ja niin kuin tostakin kun katsoo, niin tiedän miten he tarkentaa. On niinku nää vedetty puolta toiseen ja sitten puruhammasta vähän pienemmäksi, niin toivotaan, että se menee vähän paremmin ja kulmista mä en tiedä niin tarkkaan, että äläkää mun kulmien mukaan kukaan ottako malleja, pilakko sahoja, itse vetää mutu tuntumalla ilman asteikkoa sillä lailla, että niin hyvältä tuntuu. Niin. Se, että, mutta onpahan tekemistä ja pitää säätää toi ketjun kiristys. Tuo on vähän turhan kireellä. Sehän näissä on helppo tää pikakiristys. Tosta löysää ja tästä sitten plussaa ja miinusta. Vähän kiristää. Noin ja sitten kiinni ja noin. Nyt mun mielestä se olisi ok siinä, että enää ei tarvitsisi muuta kuin lyödä sinne soosit. Teräketjuöljyä, sitäkin pitäisi käydä hakemassa. Tää on jotain ekonomik, ekotunkiöljyä tää härkälästä. Sitä ottanut samalla kun ketjua hakenut. Niin. Kun siinä tuppaa käymään sillä, että tää ei ole mikään kyntöaura, mutta kun muistaa sen aina itse, että ei aina. Aina ei ihan mene maaliin, mutta yritys hyvä 10. 10, joo. Mutta ei mulla tässä sen kummempaa. Tää oli tämmönen sunnuntaipäivä tässä ja tekis vielä kaunis päivä, niin mieli lähtee ladapiilillä vähän ajelee. Ja katsoo vaikka tekis videokin siitä. Niin. Mutta ei muuta kuin kiitos, että katsoit videon. Ja palataan seuraavalla videolla taas ja tärkeä juttu. Muistakaa pitää itsestäni toistani huolta. Moikka moi!